Hei, älkää tosta taistella, kun mä en oo siellä. Okay, mennään pois. Joo, vetää. Episki viidines karkeloista. Nestettä. Aha. Penta! Sako Penta! Lähestyykö se? Pentakill! Yes! Pentakill! Näiksä? Karpa näiksä? Tätä oli ilo todistaa sinun kanssa. Sakopenta. Kyllä ei oo ehkä niin useesti. Epic nice, vittu. 5 sako. Ei vittu. Nautin. Nyt finissata. Onko sulla TP? Tuu TP tänne. Joo, mulla on 30 sekkaa cooldownia. Mut on... Pentakill! Oi. Näiksä mitkä taistelut? Nyt tulee hyvät pisteet. Nyt tulee hyvät pisteet, poika. Hieno victory oli kyllä.